Mä oon todella Arja Hastrup ja teen työtä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella lapset, nuoret ja perheet yksikössä. Ja mä ihan sen verran pikkusen käsikirjoitusta tähän. Mä katsoin kelloa, että meillä on tunti 10 minuuttia aikaa tähän. Eli meidän vähän ennen viittä yritetään lopetella sitten. Ja päästään seuraavaan kohtaan sitten tässä tämän päivän ohjelmassa. Ja mä ihan lyhyesti muutamalla dialla käyn läpi hieman ehkä sitä muutoksen tukea, mitä me ollaan pohdittu ja mietitty Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella. Ja sitten sen jälkeen täällä on, niin kuin te huomaatte, tänne on tullut fläppitauvia pikkuhiljaa tänne ympärille. Niin mä ajattelin, että aloitetaan Learning Cafe sitten. Ja siellä on eri pisteitä, sinne tulee Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen väki sinne pisteille. Ja te voitte vapaasti sitten kiertää siellä. Eli siellä on eri osakokonaisuuksia, siellä on lastensuojeluun, siellä on erityispalveluihin, perhekeskustoimintaan. Eli tavallaan, että voitte nostaa meille sellaisia asioita, mitä te ajattelette, että minkälaista tukea te tarvitsette silloin, kun te lähdette tekemään sitä kehittämistyötä nytten omissa maakunnissanne. Ja sitten me ihan muutamalla hetkellä me vedetään sitten nostot ihan niistä jokaisesta fläpistä, muutama nosto sitten ihan siellä loppuviimeksi. Ja tuossa jo oikeastaan minusta aamulla Marja-Kaisa jo joitain asioita tässä puhukin oikeastaan noista, että mitä on tulossa. Eli hän nosti tuon ensimmäisen konferenssin esiin, eli se on tuossa maaliskuulla, ja se kannattaa varmaan laittaa sinne kalentereihin. Ja nythän me ollaan menossa tässä päivässä, ja sitten on vielä tuo huominen päivä, jota tätä tuumasta toimeen. Eli tämän muutostyön käynnistämiseen niin kuin nämä päivät. Ja sitten on alkamassa tavallaan nämä valtakunnalliset LAPE-päivät, eli meillä on tuossa toukokuulle suunnitteilla. Tämä on ehkä hieman kysymysmerkillä tämä kakkospäivä tässä vielä, että miten me saadaan se järjestykseen. Ja sitten on tuossa syyskuulla ja sitten marraskuulla. Ja ne on kaksi päiväisiä, ja tuo ensimmäinen päivä on aina tarkoitettu niin kuin kaikille näille kehittämiskokonaisuuksille. Ja sitten tuossa toisena päivänä me pikkasen niin kuin tavallaan ohjelma tulee hiukan erilaiseksi, eli tavallaan se, että siellä on perhekeskustoimintamallin keskittyvää, varhaiskasvatuskoulu keskittyvää asiaa, toimintakulttuurin muutokseen ja sitten tuonne erityisen vaatimamman tason ja lastensuojeluasioihin keskittyvää asiaa. Et meillä on semmoinen suunnitelma tällä hetkellä. Ja toki tietysti, että jos teillä on sellaisia asioita, että te toivotte, että me huomioidaan näissä päivissä, niin me todella mielellään otetaan sitä palautetta vastaan. Eli tavallaan, niin kuin tuossa oli puhettakin, että siinä oli me oltiin menty kahtena työpajaprosessina nytten toi syksy. Eli meillä on tarkoituksena nyt, että me yhdistetään tavallaan näitä, niin kuin, koska täällä on hirveän paljon sellaisia yhteisiä asioita kuitenkin, mitä pitää viedä eteenpäin. Niin tämä ensimmäinen päivä näissä LAPE-päivissä on aina silloin siitä syystä yhteinen kaikille. Ja sitten mä mien vähän tarkemmin ehkä näihin eri osakokonaisuuksiin, eli kehittämiskokonaisuuksiin. Toimintakulttuurin muutoksessahan tapahtuu tavallaan sitä kehittämistyötä sekä maakuntatasolla että sitten valtakunnallisella tasolla. Ja teille on osalle tullutkin varmaan niin kuin kutsuja siihen, että toimintakulttuurin muutoksen työpajat niin alkaa. Ja ne alkaa otsikolla lapsiystävällinen kunta ja maakunta. Ja tuossa on noita päivämääriä, eli toi ensimmäinen on nyt jo tuossa 6.12. Ja se on lapsen oikeusperustainen toimintakulttuuri otsikolla lähtee kulkemaan. Ja sitten toi seuraava on tuonne maaliskuulle 13.3. ja siinä on lapsivaikutusten arviointi, se mihin keskitytään silloin. Ja sitten on 4.4. siellä huhtikuussa lapsibudjetointiin keskittyvä päivä. Eli nämä on oikeastaan samanlaisia työpajaprosesseja, kun nyt on syksyn aikana mennyt siihen matalan kynnyksen ja siihen erityisen vaativamman tason palveluiden ne prosessit samalla tavalla. Ja tämä on varmaan, että tämä työ jatkuu myös sen jälkeen, että tämä ei pysähdy tähän nyt tähän kevääseen, mutta tavallaan tämä on vähän lähtenyt ehkä myöhemmin nyt alkuun kuin sitten nämä muut prosessit. Sitten tavallaan tuosta tiedon tuotannosta sellainen, että sehän on tämmöinen valtakunnallinen tehtävä, ja mä ajattelin, että tuolla oli jakelussa tuolla pöydällä tämmöisiä, että tavallaan myös tästä tiedon tuotantoasiasta.
Eli Terveyden ja hyvinvoinnin laitos tuottaa tietoa lasten ja nuorten ja perheiden terveydestä, hyvinvoinnista ja palveluista, eli myös pienistä lapsista. Ja eli se on sillä lailla, että meidän ajatuksena on, että se on, että se on myös helposti käytettävissä tietoa olisi. Eli me koitetaan niin kuin viedä eteenpäin sitä raportointiasiaa ja myös sitä, että se olisi maksutonta sitten teille. Eli ja sitä, että se olisi myös entistä nopeammin esimerkiksi kouluterveyskyselyn niin kuin tiedot saatavissa teille sitten. Ja sitten tavallaan, että ja meidän toive on tavallaan se, että teidän suhteen se, että me voitaisiin tavallaan niin kehittää niitä kysymyksiä niin kuin teidän kanssa yhdessä esimerkiksi tietopohjafoorumin puitteissa. Ja se tavoite on, että kunnilla, maakunnilla on käytettävissä välineet tiedon hyödyntämiseen, päätöksenteossa ja palvelujen kehittämisessä entistä paremmin ja helpommin. Sitten tuo perhekeskustoimintamallin toimeenpanon tuki asiasta, eli tavallaan tässä on oikeastaan se, että tässä tulee niin kuin enemmänkin kutsu yhteiskehittämiseen, koska meidän pitää tehdä tätä yhdessä. Me on tehty tätä hyvin pitkään jo yhdessä esimerkiksi kasteohjelmakaudella, ja meidän tarvii edelleen jatkaa tätä kehittämistyötä yhdessä. Eli tavallaan siihen niin kuin perhekeskustoimintamallin sitä kokonaisuutta hahmottaa, sitä kuvata ja rakentaa sitä eteenpäin. Ja erityisesti se, mikä se on se kohtaamispaikka, joka oli, niin kuin te huomasitte tuossa esimerkiksi Marjatan esittämässä siinä kuvassa, niin se oli hyvin keskeisessä roolissa siellä. Eli että minkälainen se on. Ja sitten kun ajatellaan sitä, että miten se esimerkiksi maakunnan alueelle sijoittuu ne perhekeskukset. Onko siellä joku pääperhekeskus vai sitten tämmöisiä sivuasemia vai miten se niin kuin laitetaan. Että sitä pitää miettiä yhdessä teidän kanssa. Ja sitten erittäin oleellista on nämä vanhemmuuden parisuhteen tuen vahvistaminen ja erotilanteiden palvelujen kehittäminen. Ja sitten nämä uudet työkäytännöt ja toimintamallit, eli se, miten me tehdään sitä työtä ja sen osaamisen vahvistamisen näkökulma. Ja sitten yksi asia, mitä me ollaan ajateltu, että tämä tiedon tuottaminen siitä perhekeskuksesta, se ei ehkä ole perhekeskuksesta, vaan siitä toiminnasta, miten se tapahtuu siellä. Ja tapahtuuko siellä muutosta, mutta myös tietysti meidän tiedon tuotannon kautta me varmasti saadaan sitä tietoa siitä, että miten se lasten ja nuorten hyvinvointi lähtee kehittymään myös. Ja tämä työ alkaa sitä mukaan, kun hankkeet käynnistyy, eli myös me ollaan valtakunnassa LAPE-päivillä ja sitten tavallaan semmoisena sisältötyöryhmien työskentelynä. Se on meidän ajatus tässä kohdassa. Eli tavallaan tavallaan nuo työryhmät on sellaisia, jotka on niin kuin pitkäkestoisemmin. Esimerkiksi se, mitä on erityis- ja vaativamman tason palveluiden tuossa työpäiväprosessissa, oli ihan selkeästi, että oli tietyt kiinteät työryhmät, jotka teki pitempään sitä työtä. Sitten varhaiskasvatuskoulut ja oppilaitos tukemassa lasten ja nuorten hyvinvointia. Eli tämä on se toinen puoli sitä matalan kynnyksen palveluista. Eli me halutaan olla edelleen kehittämässä sitten yhteisöllistä opiskeluhuoltoa ja varhaiskasvatuksen hyvinvointityötä, mutta myös sitä yksilökohtaista opiskeluhuoltoa. Ja tätä työtä on ajatuksena tehdä yhdessä maakuntien, kuntien ja asiakastyön toimijoiden kanssa sekä sitten opetus- ja kulttuuriministeriön ja opetushallituksen kanssa yhdessä. Eli tämä on myös sellaista työtä, mikä tarvitsee tätä, että me tehdään sitä oikeasti yhdessä. Eli erilaisten toimintatapojen mallintaminen opiskeluhuoltotyöryhmien työskentelyyn, terveystarkastuksiin ja esiopetuksen opiskeluhuoltoon. Ja sitten täällä on vielä, että tavallaan tuo opiskeluhuoltolain toimeenpano tarvitsee lisätukea. Ja sitten kuitenkin, jos ajatellaan, niin painopisteenä on tässäkin kuntien ja sote-palvelujen yhteensovittaminen. Eli se tavallaan, että miten tavallaan me valmistaudutaan esimerkiksi sote-uudistukseen. Ihan samalla tavalla kuin perhekeskustoimintamallissa. Perhekeskustoimintamalli rakentaa tavallaan sitä semmoista, niin kuin, tai tehdään sitä kautta sellaista rakennetta suhteessa siihen sote-muutokseen. Sitten lastensuojelun kehittämisosio. Eli siellä on sisällöllisenä kehittämiskohteina on avohuollon asioita, lastensuojelun monitoimijan ja systeeminen malli, se HACNEU-malli, ja perhekuntoutuksen monitoimijainen lähituen, suojelun ja hoidon prosessi. Sitten sijaishuollon osalta on perhehoitolaitos, hoitovalvonta kuuluu sinne sisälle, eli se, että mitä on laadukas sijaishuolto. Sieltä näkyy yksi ää puuttuu tosi tyylikkäästi.
ohjauksen ja valvonnan uudistaminen. Sitten nuo tuen muodot tavallaan, että se on ajateltu, että tavallaan kun siellä on ollut jo hyvin vahva mallinnusprosessi syksyn aikana, niin tavallaan sitä jatketaan edelleen, eli niissä sisältötyöryhmissä ja sitten myös tämmöisissä yhteiskehittämispäivissä. Ja sitten on toki nämä valtakunnalliset työpajapäivät, eli ne LAPE-päivät, ja sitten tämmöisiä alueellisia yhteiskehittämispäiviä. Ja sitten tähän liittyy myös tutkimus tähän kokonaisuuteen, eli tietopohjan vahvistaminen ja arviointitutkimus tähän kokonaisuuteen. Sitten erityispalvelujen kehittämisosiossa on oleellisia asioita tähän on nostettu muutamia siihen kanssa. Eli erityistason palvelujen kehittämisessä keskitytään erityisesti noihin yhdyspintojen ja integroitujen toimintatapojen edistämiseen. Ja sittenhän siellä on nämä osaamis- ja tukikeskukset, eli tavallaan niiden jotenkin tämä osaamis- ja tukikeskusten rakenteen selkeyttämiseksi tarvitaan tietopohjan jäsennystä. Eli se, että mitä ne on. Ja samoin sitten vielä sitä, että tavallaan miten tavallaan niiden palvelujen työjako järjestetään, vastuut, roolit ja sitten se maakuntien välinen yhteistyö myös siinä. Sekä johtamisen rakenteet tulee tässä ihan välttämättömäksi. Sitten tuen muodoista myös, että tavallaan, että täällähän on myös mennyt se hyvin pitkäkestoinen työpajaprosessi jo syksyllä, eli tavallaan sitä vastaavaa työtä jatketaan sitten eteenpäin. Ja sitten tavallaan tätä ei oikeastaan voi tehdä sillä, että se on vain erityis- ja vaativamman tason palveluita, eli tämä pitää jotenkin yhdistää tuohon lastensuojelukokonaisuuteen, mutta myös sitten pitää tehdä tiivissä yhteistyössä matalan kynnyksen palveluiden kanssa. Eli tavallaan tässä on hyvin monessa kohdassa pitää tehdä yhdessä niitä asioita kuitenkin, niin kuin, että ne ei ole vaan niin kuin, että joku tekee erillään niitä. Ja sitten täällä on todella nämä valtakunnalliset työpajapäivät ja alueelliset yhteiskehittämispäivät on sellaisia niin kuin tuen muotoja, millä me ollaan ajateltu, että mennään eteenpäin. Eli tämä on niin kuin ehkä miten sanoisin, pieni kuvaus siitä ajatuksesta, miten me olemme ajatelleet, että me voisimme tukea teitä siinä kehittämistyössä, mitä te lähdette tekemään nyt. Ja sitten... Joo, näkee kysymyksiä. Okei. Okay. Muutamalle kysymykselle varmaan tässä kohdassa. Sitten me voitaisiin mennä tähän. Joo. Kiitos. Mä haluaisin kysyä, kun siinä oli tämä osio, joka liittyy tähän varhaiskasvatukseen ja kouluun. Saanko sen kuvan siitä? No. Niin. Kun olen ymmärtänyt, että nyt käydään... neuvotteluja opetus- ja kulttuuriministeriön edustajien kanssa ja pyritään tähän sivistysnäkökulmaan, mistä me tässä edellisessä esityksessä kuulimme, ja nähtäisiin se, että miten paljon koulussa voi tapahtua lasten tämmöisten voimavarojen potentiaalien kasvua ja kehitystä, ja jossa tarvitaan myös sitä näkökulmaa, että niitä voidaan uudistaa ja kehittää, että nämä organisaatiot eivät toimi erillisinä. Ja nyt mä en näe tässä luettelossa oikeastaan sitä, että tässä on enemmän niin kuin oppilashuoltoa tai opiskeluhuoltoa tai sen tyyppistä asiaa. Jos mä ajattelen sitä asiaa, jonka eteen on itse paljon tehnyt työtä, että koulupäivän rakennetta tarkasteltaisiin lasten hyvinvoinnin kannalta ja sinne sisällytettäisiin harrastustoimintaa ja tämä opetus- ja kulttuuriministeriön kärkihanke kulttuurin saatavuuden parantaminen lapsille, ne ovat todistetusti hyvinvointia parantavia asioita, lisääviä asioita. Sitooko nyt tämä ohjelma jotenkin sitä toimintaa, miten tässä näissä maakunnallisissa kehittämissuunnitelmissa tehdään, vai tulevatko tällaiset niin kuin perusrakenteisiin liittyvät uudet ideat, ajatukset tarkastelun kohteeksi, joilla tavallaan ennaltaehkäistään sitä lastensuojelu- tai oppilashuoltotarvetta, siis sitä huoltotarvetta. Joo. Mä voin sen verran, että Marke vaan varmaan jatkaa tuosta vielä, niin
Eli tässä on, me on puhuttu aika paljon siitä, että miten esimerkiksi nämä kärkihankkeet tekee yhteistyötä, mutta myös se, että kun me tietää, että siellä opetus- ja kulttuuriministeriön puolella on myös tavallaan tätä, että miten näitä voitaisiin niin kuin, tätä keskustelua käydä. Mutta mä ajattelin, että Marki voisi varmaan tarkemmin vastata vielä tuohon, sä selkeästi haluat vastata. Joo, ei ole tarkoitus siis, että nämä unohdetaan, mitkä toit esille, että ne on tosi tärkeitä, mutta nyt mä haluan korostaa sitä, että tällä dialla kuvataan sitä, että mitä THL tekee nyt tässä tukiessaan näitä hankkeita. Että ne on tosi tärkeitä sisältöjä ja me ei nyt tiedetä, että miten opetus- ja kulttuuriministeriö tulee mukaan tukemaan näitä asioita tässä hankkeessa. Että tässä kuvataan nyt vain THL:n tehtäviä, että totta kai sieltä opetushallituksesta, opetus- ja kulttuuriministeriöstä tulee oma tuki, jota ei ole nyt siis kuvattu tässä. Eli käytännössä siis, joo, haluatko, sä selkeästi haluat myös. Niin, että että esimerkiksi myös, että tavallaan, että ei juututa tähän asiaan, että esimerkiksi Etelä-Karjalan hankkeessahan on mukana koulupäivän rakenteen uudistaminen, ja oli mun mielestä jossain muuallakin. Ja se on osa tätä kokonaista. Tässä on nyt ehkä vähän tämmöinen nopeasti tehdyn työn probleema, että tämä ei kuvaa nyt sitä kokonaisuutta. Ja sitten sitä työtä, mikä OKM:ssä on sitten se työ, mitä tehdään niin kuin uusi peruskoulu kärkihankkeen alla, jossa on hyvin monenlaista koulun uudistamista, niin sitten siinä, mikä oli 28-29.3. se LAPE-konferenssi, niin siihen yhteyteen on tarkoitus koota sitä, mistä mä alussa puhuin, sitä kaikkien kärkihankkeiden kokonaisuutta ajatellen niin kuin lasten, nuorten, perheiden palveluita. Että me ei niin kuin tavallaan tätä LAPEsta pystytä tekemään niin kuin määräämään, mitä uusi peruskouluhanke tekee. Mutta me hakeudumme tiiviiseen vuoropuheluun heidän kanssaan, että me tavallaan niin kuin, yhdessä pystyttäisiin viemään asiaa siihen suuntaan, mitä Lea toivoit. Ja se on niin kuin tämän kevään tavoite, jonka puolesta teemme töitä, mutta että vielä meillä ei ole tavallaan ne stepit tässä ihan niin kuin valmiina olemaan. Saanko sanoa vaan vielä sen, että minusta nyt tässä kaikkein ylimmän tason ohjauksessa pitäisi näkyä se siilojen ylittäminen edes yhdellä viivalla. Joo, sä oot kyllä ihan oikeassa, joo. Mutta että tää on niin kuin tavallaan, tässä on muutamia asioita käytännössä, ja olen pahoillani, että jos on jotkut tippunut pois tässä kohdassa, että että tämä ei kata ollenkaan kaikkea sitä. Tästä olisi tullut monta kymmentä, mitä mä sanoisin, diaa siinä vaiheessa, me olemme otettu kaikki, mutta se on ihan totta tavallaan se, että ei ollenkaan tarkoituksena, että ne jätettäisiin millään tavalla pois. Ja se, mitä Marja-Kaisa just sanoi, että on ajatuksena, että kyllä näähän tukee toinen toisiaan. Terveydenhoidon hyvinvoinnin laitos pystyy tekemään tietyt asiat, ja sitten opetushallitus, opetus- ja kulttuuriministeriö oman osuutensa. Joo. Okei, siellä oli vielä joku. Joo. Joo, vaikka tämä tuli esille, että siis tätä työtä tarvitaan tänne OKM, mutta minusta tämä on niin olennainen kysymys, että en malta olla vielä käyttämättä puheenvuoroa, kun kentällä käytännössä, niin meidän pitäisi saada rakennettua niin koulujen ja varhaiskasvatuksen kanssa ihan tiivis yhteistyö ja integroitua ne palvelut sinne, niin täältä pitää tulla ylimmältä tasolta viesti, että näin pitää tehdä. Jos täällä ei pysty nämä ministeriöt tekemään yhteistyötä, niin miten te ajattelette, että kentällä nämä toimijat saadaan? Siellä on kaikki OAJit ja muut sitten sanomassa, että me emme lähde mihinkään tässä hommassa. Jos mä vähän karrikoin tätä asiaa. Niin siksi minusta tämä on ihan olennainen tämä koko LAPE-ohjelman toteuttamisen kannalta. Hyvä. Kiitoksia. Oliko vielä, ei ole enempää kysymyksiä. Nyt mä ajattelin, että sitten me voitaisiin tehdä sillä lailla, että täällä on fläppejä 6 kappaletta, eikö sokin? On. Tuolla on 3, 4, 5 ja sitten oven ulkopuolelta tulee tähän eteen 6. kohta. Eli odotatteko ihan pienen hetken vielä? Eli tavallaan te voitte vapaasti kävellä jonkun fläpin luokse. Sinne varmaan mä katsoin, että tuossa on tietotuotanto, tulee tonne nurkkaan. Eli siellä on Niina Halme ja Maaret Vuorenmaa.
Ja sitten tuolla on, onko siellä Pia vai Kati Honkanen ja Päivi Lindberg on tuolla. Eli kulttuurimuutosasia on tuolla nurkassa, jossa on keltaisia pikkufläppejä tai lappuja tuolla fläppitaulussa. Sitten siellä on, onko siinä keskellä, siinä on Vakakoulu, on siinä, eli Marke Hietanen-Peltola, jolla on tuo oranssi takki, niin on siellä. Ja sitten Sarjanna menee sinne seuraksi. Ja sitten oli, missä se on, meidän lastensuojelu on siellä, ihan siellä perällä. Ja sitten on erityispalvelut on tuolla, että Mia Tapila ja Minna Sinkkonen on tuossa nurkassa. Ja sitten oli yksi uupuu vielä, eli perhekeskustoiminta tulee tuolta oven ulkopuolelta kohta tähän eteen. Teillä on noin puoli tuntia aikaa kiertää näitä paikasta toiseen. Mä huudan hep sitten, kun lopetetaan se kierros ja vedetään yhteen. No niin, sitten me otetaan muutamia nostoja sieltä. Mä katson, että siellä on Lea siellä kuvaa, niin mä ajattelin, että jos me sieltä nurkasta aloitettaisiin sitten, niin maltatteko hiljentyä hetkeksi? mä ajattelin, että siellä on, Katille varmaan pitäisi viedä mikrofoni tonne sitten, joo. Niin mä ajattelin, että jos se sieltä päästä aloitettaisiin vähän sitä niitä ajatuksia. Muutama nosto. Mä katsoin, että me keritään ne kaikki kuusi käydä läpi. Ja ne jää meille talteen. Me käytetään ne hyväksemme, kun me jatketaan sitä suunnitelman tekemistä. Ja sitä, että me saadaan nämä teidän toiveet sinne mukaan nytte. Eli Kati, ole hyvä. Joo, Kati Honkanen THL:ltä. Ja mä mainitsen tästä, meillä oli tämmöinen kysymys. Mitkä ovat toimintakulttuurin muutoksen konkreettiset tulokset, jotka haluatte saavuttaa maakunnassanne 2018 loppuun mennessä? Tämmöinen kysymys. Ja täällä on nyt, mä sanon nämä ylätason otsikot, mistä niin kuin nämä sisällöt tuli. Siellä on yhtenä lisätään lasten ja nuorten hyvinvointia. Sitten on asiakaslähtöisyys, jonka alle liittyy monenlaisia asioita, muun muassa osallisuudesta. Sitten on ennakkovaikutusten arviointia ja lapsivaikutusten arviointia. Omavastuu työntekijöiden oikeasti olemassaolo, siihen liittyviä asioita. Monialaista verkostotyötä ja asennemuutosta. Ja en lähde näitä nyt tässä sen enempää, tehdään niistä sitten koostetta. Ja sitten sanon yhden markkinointipuheenvuoron, eli toimintakulttuurin muutoksen kokonaisuus, mistä puhuttiin tuosta myös nimellä lapsiystävällinen toimintamalli ja lapsen oikeusperustainen toimintakulttuuri, niin mä oon lähettänyt maakuntiin, niihin maakuntiin, jotka on mukana tässä hankekokonaisuudessa, niin sähköpostia muutosagenteille ja yhteyshenkilöille. Ja muistuttaisin vielä, että muistakaa tsekata sitä sähköpostia. Siellä oli vielä ilmoittautumislinkki siinä sähköpostissa. Ja toivon, että maanantaina viimeistään vielä ilmoittautuisitte. Mutta toki voi sen jälkeenkin vielä, että voitte laittaa mulle sitten vaikka postia. Yksi lisäys vielä. Eli yhtenä konkreettisena tuen muotona, jota THL tulee tähän tarjoamaan, on tämä opas- ja verkkokoulutusyhteistyöstä, joka tulee nyt toivon mukaan huhtikuussa kaikille. Ja siitä sitten lisää erityisesti näissä työpajoissa. Nähdään niissä työpajoissa. Hyvä, kiitoksia. Sitten Sarjanna, jatkatko siitä saman tien varhaiskasvatus- ja kouluasioilla? Joo, kiitos. Jatkan. Eli varhaiskasvatus, koulu ja oppilaitos hyvinvointityön kehittämisessä mukana. Ja täällä nousi nyt muutama, hirveästi tuli ja pieniä asioita, mutta nostetaan pari kolme. Eli yhteensovittava johtaminen toki nousee ja joka kerta johtamisen kehittämisestä ei päästä eroon millään, vaikka mitä tehtäisiin. Ja nimenomaan se, että kaikki toimijat, että se pitäisi olla ihan kautta linjan, maakunta, kunta, toimijat. Ja toinen asia, mikä täällä nousi, ensin kunta versus maakuntatasolla.
että nämä päälinjat pitäisi sopia yhteisesti. Ja sitten täällä tämmöinen hyvä asia. Me puhutaan paljon rajapinnoista, ja nyt tässä vähän on ehkä kuullut ennenkin, pitäisikin puhua yhdyspinnoista, joka on vähän tämmöinen positiivisempi ajattelu. Että näihin, nämä pitää ottaa tarkasti huomioon sekä matalan kynnyksen että erityispalveluiden rinnalla, plus sitten nimenomaan koulu ja muut toimijat, koska kaikki lapset käy koulua ja kouluun voidaan siirtää paljon toimintaa. Nämä ehkä oli nyt ne kaksi, ja koulutusta toivotaan sitten kovasti monenlaiseen asiaan. Ei osattu luvata vielä, että mitä koulutetaan ja ketä ja milloin, mutta kuitenkin ehkä nämä asiat riittää tässä kohtaa. Oliko Marke sulla jotain? Joo, kiitos. No niin, kiitos. Mennäänkö me sitten, mä ajattelin, että siinä on Minna ja Miia on siinä nurkassa sillä sopivasti. Niin Hyvä. Joo, meillä tosiaan erityispalvelujen osuudesta mietittiin, tuli ihan semmoista ajatusta, että tärkeää jatkaa sitä, mitä työpajoissa syksyn mittaan, missä vauhtiin päästiin. Lisäyksenä tuli tämmöisiä toiveita, että tultaisiin vielä selkeämmin miettineeksi vammaispalvelujen mukana kulkemista ihan sieltä matalasta vaativaan asiakkaan mukana. Ja tällainen ajatus, että tätä monitoimijaisen arvioinnin mallia, miten sitä tehdään, ja siihen tarvittaisiin semmoista harjoittelua ja opettelua. Ja käytännön malleja näistä integratiivisen työn malleista maakunnista olisi tärkeä koota ja tuoda esille sitten. Jatkossa OT-keskuksiin liittyen nostettiin edelleen, että toiveena olisi, että selkiytyisi, mikä on työntekijän rakenne, ketä palvelee ja millä tavoin. Ja kerronkin, että tästä yritetään sitä raporttia nyt tehdä, ja raportin pohjalta toki tietenkin jatketaan, että se ei ole se valmis malli, vaan on taas yksi työvaihe siinä, ja OT-keskukset tulee varmaan selkiytymään sitten ajan mittaan. Haluatko Minna vielä? Kiitoksia mielelläni lisään. Täällä nostettiin yksi sellainen tärkeä teema esille liittyen näihin OT-keskuksiin. No toisaalta se, että OT-keskuksista ei saisi liikaa sitten eriytyä, jos me saadaan integroitua perustaso ja erityistaso. Mutta huoltoriidat, joita on suunniteltu tänne OT-keskuksiin, jotka on kuitenkin aika merkittävä tekijä lasten hyvinvoinnissa, niin että ne ei unohtuisi sinne kaiken muun erityissairaanhoidon ja kaiken muun keskelle, että se on aika iso asia. Ja tietenkin tyytyväisenä totesin, että lasta hankkeestakin toivottiin tai lastamallista toivottiin lisää tietoa. Hyvä. Sitten mä käännyn tähän suuntaan. Mä voisin mennä tietotuotannon puolelle sitten tässä kohdassa. Kiitos. Eli Niina Halmi ja THL ja Maaret Vuorema oli tässä toisena mukana. Ja oikeastaan kahta asiaa, eli tätä tietotuotantoahan kehitetään kansallisella tasolla. Ja meillä oli aika strukturoidut kysymykset, että mikä on se tuki, mitä me halutaan, miten ja kenelle. Ja mä teen näistä ehkä yhdet nostot. Eli mitä haluttaisiin, niin halutaan hyvin vahva, selkeä visio siitä, että mitkä on ne keskeiset asiat, mitä esimerkiksi alueellisissa hyvinvointikertomuksissa tulee seurata, mitkä olisivat keskeiset indikaattorit ja niihin liitetty tulkintatieto. Miten, niin pitäisi olla tietous tästä asiasta sen selkeä vision myötä, että mihin ollaan menossa, ja joka voisi toteutua esimerkiksi tämmöisten maakuntakierrosten kautta, taikka sitten maakunnallisten tukirakenteiden myötä, mutta siten, että ensisijaisesti suunnattaisiin muutosagenteille ja keskeisille hanketoimijoille sekä sitten tuki näiden alueellisten levittämissuunnitelmien tekemiseen, eli jalkauttamissuunnitelmiin, että miten alueella vahvistetaan tätä sitoutumista tämän tiedon hyödyntämiseen päätöksenteossa. Eli hyvin lyhyesti näin, mutta että täällä on paljon hyviä ajatuksia, jotka onneksi saatiin kirjattua ylös, ja asia jatkuu eteenpäin. Olisiko Maaret sinulla jotain, mitä haluat lisätä? Juuri näin. Noin, ja sitten perhekeskuksen pariin mentäisiin sitten tässä viimeisenä. Se on täällä sarjana sun selkästä takana. Perhekeskuksen osalta oikeastaan niin kuin ihan yleinen kysymys, mitä tukea tähän kehittämistyöhön yksi tämmöinen ihan sisällöllinen teema nousi tästä, eli tämä tämmöinen eroneuvontapalveluiden kehittäminen
todettiin, että kunnissa ja maa-alueilla ehkä jo on kuitenkin on kasvatus- ja perheneuvolatoimintaa ja palveluita, ja on myös järjestöjen tuottamia eroneuvontapalveluita, mutta ikään kuin näiden olemassa olevien resurssien ja voimavarojen parempi verkottaminen keskenään ja jotenkin tämän juuri tämän tiedon palveluohjauksen niin kuin kehittäminen suhteessa näihin peruspalveluihin, erityisesti ehkä äitiys- ja lastenneuvolaan. Ja muutoinkin tämä keskustelu aika paljon niin kuin kiersi tavallaan näiden tämän yhteistoiminnan, erilaisten yhteistoiminnallisten toimintamallien, käytäntöjen, sopimusten ja niin edelleen niin kuin ympärillä. Ja ehkä ihan isoksi niin kuin yhdeksi kysymykseksi tuli tämä johtamisen, ylisektorisen tai yhteensovittavan johtamisen kysymys. Eli millä tavalla tätä monialaista palvelukokonaisuutta tai palveluverkosta, miten sitä johtamistoimintaa voidaan viedä eteenpäin. Ja todettiin, että ne konkreettiset niin kuin toimenpiteet niin kuin sijoittuu aina sinne alueelle, maakuntaan ja kuntiin, mutta ehkä se tieto ja vinkki ja ehkä jonkinlaista mallintamista voidaan tehdä sitten täällä valtakunnallisesti. Toinen iso teema, joka tuli tässä esiin, on tämä kolmannen sektorin järjestöjen muidenkin toimijoiden niin kuin linkittäminen ja liittäminen osaksi tätä julkista tai tulevaisuudessa yksityistä, mutta kuitenkin tätä palvelukokonaisuutta sellaisella tavalla, että mahdollisimman monet järjestötoimijat voi omalla kunkin järjestön ikään kuin omilla käytettävissä olevilla voimavaroilla ja osaamisella tulla osaksi tätä perustason toimintaa ja ehkä tuoda juuri tätä kansalaistoimintaa osaksi sitten tätä perhekeskustoimintaa, jossa on tämä avoin, esimerkiksi avoin kohtaamispaikka, mutta tämä tuli nyt esille. Ja oliko tästä, oli sitten yksi tämmöinen teema, oli tämä pois lähettämisen kulttuurin ikään kuin kääntäminen ja se ehkä niin kuin laajasti ottaen vähän niin kuin, että ei mihinkään erityiseen kohtaan, vaan ylimalkaan. Ja sitä, se on ikään kuin osa sitä kulttuurimuutosta, niin tämän tyyppisiä kysymyksiä tuli tässä kohtaa esille ja nämä teemat on varmasti kaikki tavalla tai toisella jo tunnistettu myös niin kuin semmoisiksi keskeisiksi tässä perhekeskussuunnitelmassa. Noin, hyvä. Kiitoksia. Mä ajattelin, että onko teillä jotain semmoisia vielä kysymyksiä tai muuta, joita te haluatte niin kuin tavallaan kysyä näistä, mitä tuonne on noussut eri toimintaan? Nyt olisi ihan muutamalle kysymykselle. On vielä tilaa, kyllä. Joo. Aina siellä on se yksi vielä. Joo. Niin oli, anteeksi. Otetaanko juu, niin olikin. Mä rupesin miettimään, että sä et ollutkaan. Joo, juu. Joo. Joo, eli meillä oli tässä lastensuojelu. Ja oltiin nostettu syksyn mallinnustyöryhmien perusteella semmoisia meidän mielestä ydinasioita, mitä tulisi jatkokehittää avo- ja sijaishuollossa lastensuojelussa. Eli tämmöinen systeeminen ihmissuhdeperustainen ja voimavarakeskeinen avohuollon työskentelymalli, eli tämä niin kutsuttu häknimalli, ja sitten toisaalta taas hyvä ja laadukas sijaishuolto ja laatukriteerien määrittely, ohjauksen ja valvonnan uudistaminen. Ja saatiin vahvistusta siihen, että nämä on tärkeitä asioita. Kovasti odotettiin syksyn mallinnuksia tavallaan jäsentämään ja ehkä ohjaamaan sitä maakunnallista kehittämistä. Ja toivottiin kovasti kansallisesti yhtenäisiä toimintamalleja, joita kehitetään yhdessä näiden tulevan kahden vuoden aikana. Ja tukena tosiaan niin näitä mallinnuksia jatketaan ja sisällöllistä kehittämistä niin tämmöisen yhteiskehittämisen merkeissä sekä valtakunnallisesti että alueellisissa yhteiskehittämispäivissä. Ja sitten tässä nousi tämän Häknin-mallin osalta
resurssit esille, mitä mekin ollaan kovasti pohdittu ja varmaan monessa muussa maakunnassa, että vaatiiko se hyvin paljon resurssia. Toivotaan tietysti, että pilottien avulla saadaan tietoa siitä, kuinka tehokas ja vaikuttava se on. Mutta THL voi myös auttaa maakuntia tekemään laskelmia ja pohtimaan, että miten tätä voisi lähteä kehittämään. Ja sitten siihen meillä on erityisesti tulossa kouluttajakoulutus, joka käynnistyy nyt keväällä, eli tähän systeemiseen HACNI-malliin liittyen. Niin tämmöisiä asioita tässä vuoropuhelussa käytiin. Haluatko lisää? Ei. Noin, kiitoksia. No nyt olisi sitten, jos jollain on sellaisia asioita, joita te haluatte vielä lisäksi nostaa, mutta sitten mä katsoin tuossa, onko se viideltä meiltä jatkuu se? Niin. Se kallo siinä, missä oli niitä erilaisia päiviä? Joo, on. Mä otan täältä, joo. Tästä nyt yhden tavallaan näkökulman, että ihan semmoisen niin kuin tavallaan selventämään ajatuksen, että mitä tässä nyt niin kuin haetaan takaa tässä muutostyössä, että kun tässä on monenlaisia päiviä ja työpajoja ja muita, että minkälaisen kokonaisuuden tässä tämä niin kuin voisi muodostaa. Että meillähän on ensinnäkin tavallaan tämä muutostyön tukeen sisältyy myös se muutosagenttien valmennus, joka nyt ei tässä kuvassa näy. Ja sitä tullaan järjestämään todennäköisesti noin kerran kuukaudessa on tämmöinen muutosagenttien päivä, jossa niin kuin sitten tavallaan heidän kauttaan niin kuin tuodaan niitä muutoksen tuen välineitä. Ja sitten meillä olisi nämä valtakunnalliset LAPE-päivät, joita olisi toukokuussa, syyskuussa, marraskuussa. Ja näiden luonne olisi niin kuin ensisijaisesti tavallaan, että niissä niin kuin säädetään näitä, mietitään näitä palvelukokonaisuuksia ja muistellaan, kun Jorma Niemelällä oli se Rubikin kuutio, niin mietitään niitä Rubikin kuutio-osasia, että no mitenkä nämä nyt sovittu yhteen ja miten me tätä tavallaan vähän niin kuin LAPEen sisäistä kehitystyötä tehdään. Mutta sitten tämä konferenssiasia, niin tätä me ollaan ajateltu niin käsittääkseni, että tämmöisiä LAPE-konferensseja voisi olla niin kuin pari kertaa vuodessa, että keväällä, syksyllä ja sitten myös ensi vuonna keväällä, syksyllä. Ja ne niin kuin asettuisi tavallaan vähän semmoiseen lintuperspektiiviasetelmaan tässä kokonaisuudessa, että niiden niin kuin ydinasiana olisi se lapsen hyvinvointi, mitä niin kuin uusin tutkimustieto kertoo meille lapsen hyvinvoinnista ja niin kuin siinä tämmöinen vuoropuhelu myöskin tutkijayhteisön kanssa. Ja Suomen Akatemian kanssa me ollaan jo niin kuin rakennettu yhteistyötä esimerkiksi SkidiKids-tutkimushankkeen niin kuin vastaavien kanssa, että se olisi osa tätä konferenssi niin kuin agendaa. No toinen konferenssiagendan asia on johtaminen, mikä on tässäkin tullut esille, että se on niin kuin ihan avainkysymys, että kuinka tätä kokonaisuutta johdetaan. Ja sillä on niin kuin kytkökset myös siihen tulevan maakunnan johtamiseen. Että se ei ole vaan niin kuin LAPE-keskeistä työtä, vaan tavallaan siinä täytyy saada se sinne niin kuin vielä isommalle kartalle tämä asia. Ja niin kuin hoksattavaksi, että ai niin, että maakunnan hoitaa tätä lasten ja nuorten hyvinvointiasiaa. Ja eikä vaan esimerkiksi elinkeinopolitiikkaa tai erikoissairaanhoitoa tai muuta, mitä on ikään kuin totuttu mieltään maakunta-asioina. Ja sitten eli lasten hyvinvointi, johtaminen ja sitten yksi olennainen konferenssiasia on se missio myöskin, mistä Jorma puhuu. Että ei tämmöistä isoa palettia ekosysteemiä voi johtaa, jos se missio ei ole kirkas. Että ollaan sitä koitettaisiin myöskin kirkastaa. Ja siihen liittyy se semmoinen lasten, nuorten, perheiden hyvinvoinnin edistämisen ja palveluiden kokonaisarkkitehtuuriajattelu. Että miten me tässä valtakunnassa minkälaista kokonaisuutta me ollaan rakentamassa täällä LAPEn kautta ja uusi peruskoulun kautta ja nuorisotakuun ja lastenkulttuurin työn kautta. Ja siinä koitetaan niin kuin saada tähän vuoropuheluun mukaan opetuskulttuuriministeriö,
myöskin oikeusministeriö, jossa uudistetaan lapsen huolto- ja tapaamislakia, mikä liittyy näihin erokiistoihin. Mahdolliset muutkin toimijat, jotka niin kuin toimii tällä lasten hyvinvoinnin edistämisen kentällä, vaikka he ei niin kuin suoranaisesti ole niin kuin LAPE-toimijoita. Ja koitetaan tavallaan sitä kansallista vuoropuhelua ylläpitää. Niin tavallaan tällä me ollaan niin kuin mietitty tätä kokonaisuutta, että saataisiin niin kuin näitä kaikkia eri tasoja vietyä eteenpäin. Ja sen lisäksi sitten voi olla näitä erilaisia tavallaan spesiaalityöpajoja lastensuojelussa tai toimintakulttuurissa tai muussa, missä sitä niin kuin tavallaan tarpeelliseksi nähdään. Mutta että niin kuin meilläkin on, miten nyt voi sanoa, että tavallaan tässä suunnittelutyössä niin meilläkään ei ole nämä resurssit niin kovin laajat, että ja tavallaan tämä on niin semmoista isoon kokonaisuuden johtamista, missä olemme niin myöskin riippuvaisia tai tarvitsemme niin teidän palautetta ja näkökulmia, että toimiiko tämä ja riittääkö tämä siihen tueksi. Että me ei, niin kuin, ei suututa tai olla niin pahastuta, jos te sanotte, että hetkinen, että ei tämä onnistu tai ei tämä toimi tai tähän pitäisi olla vielä tämmöinen. Että sanokaa niin kuin, ihan rohkeasti tai lähettäkää postia tai muuta et, niin kuin tästä kokonaisuudesta. Lea. Kiitos. Minua kiinnostaisi kysyä, että onko jossakin käyty tai onko jossakin tarkoitus käydä keskustelua siitä, mistä me kuulimme tässä puheenvuorossakin aikaisemmin tänään, että me olemme kohtaamassa nyt kaksi isoa muutosta, tämä maakuntamuutos ja sitten tämä valinnanvapauslainsäädäntö. Ja että jollakin tavalla olisi näitä asiakkaan kannalta näitä erilaisia visioita, koska nyt me kaikki elämme tässä meille kauan vallinneissa tilanteissa. Ja nämä suunnitelmat perhekeskustoimintamallista ja kaikenlaista muista, ne pohjautuu tähän tilanteeseen, jota ei ehkä 2-3 vuoden päästä enää olekaan. Ja nyt käytetään hirveän paljon työtä ja aikaa ja voimavaroja niin kuin olemassa olevan tilanteen muuttamiseen, ja sitä olemassa olevaa tilannetta ei enää olekaan. Ja nyt tämä LAPEn muutosohjelma tuli liian aikaisin. Se olisi pitänyt tulla sen jälkeen, kun nämä tällaiset isot strategiset hallinnolliset muutokset on tehty. Ja oikeastaan koko tämän LAPE-ohjelman koetin kivi on se, että millä tavalla se sitten toimii, kun nämä muutokset on tapahtunut. Mitä tästä jää tai mikä tässä on sellaista, joka on arvokasta. Ja nyt tarvittaisiin sellaisia henkilöitä tähän keskusteluun mukaan, jotka pystyvät tätä näköalaa valaisemaan ja näitä tavallaan näitä niin kuin projisioituja ja asiakaskuvia niin kuin tarkastelemaan näissä erilaisissa järjestelmissä. Joo, tuo on hyvä näkökulma. Mutta sanoit, että tavallaan LAPE tuli niinku liian aikaisin, että meillä olisi pitänyt olla tämä sote-valinnanvapauspalapeli valmiina ja sitten me tultaisiin siihen päälle. Niin, mutta tavallaan minä ehkä ajattelen nyt sillä vähän toisinpäin, että mehän ollaan niinku vaikuttamassa siihen, että minkälainen se malli on. Että on tavallaan tiettyjä linjauksia, mitkä valinnanvapaudesta on tehty, mitkä on sote-kokonaisuudesta tehty, mutta niistä annetaan just lausuntoja, nyt just niitä muokataan. Ja niin kuin STM:ssähän tehdään sitä sote-valmistelua, ja me ollaan niin kuin parhaillaan tiivistämässä vahvasti niin kuin yhteistyötä sen sote-valmisteluporukan kanssa, että me niin kuin varmistetaan sitä, että niissä sote-valinnanvapausratkaisussa luodaan semmoinen hardware, että nämä meidän konseptit toimii siellä, että ne mahdollistaa näitä. Ja tavallaan meidän täytyy niinku hoksata niitä riskejä, joita niihin
ministeriöiden tekemiin sote- ja valinnanvapauslinjauksiin voi liittyä. Ja antaa niin kuin ne esimerkiksi peruspalveluministeri Juha Rehulalle tietoon, että jos me eikö vaan Juha, että no, älä nyt asetu liian vaatimattoman rooliin, mutta eikö vaan Juha, että jos me hoksataan, että niissä valinnanvapaus- tai sote-linjauksissa on jotain semmoista, mihin me ei saada niin kuin sovitettua näitä hyviä LAPE-tavoitteita, että ne ikään kuin menee ristiin, niin silloin meidän täytyy saattaa se sinun ja muiden ministereiden tietoon ja niin kuin hakeutuu vuoropuheluun siinä, että kuinka näitä säädetään. Ja jos ajatellaan vaikka valinnanvapausmallia, niin se on justiin tulossa lausunnoille. Ja totta kai me niin kuin LAPEn puitteissa, se on yksi meidän tärkeä niin kuin ohjausryhmän kannalta nyt iso haaste niin kuin lähiajolle, että me perehdytään siihen ja mietitään, että niitä riskejä, mitä Jorma Niemiläkin toi esille, että toimiko tämä vai eikö tämä toimi. Ja vaikkapa perhekeskuksen kannalta on niin kuin ihan olennaista se, että se perhekeskusten palvelukokonaisuus pysyy koossa. Että se ei niin kuin tavallaan sirpaloidu erilaisiin keskuksiin tai että se on joko maakunnan liikelaitoksen tekemää tai sitten se on sitä sote-keskuksen tekemää jommin kummin. Ja sitä meidän täytyy parhaillaan niin kuin mietitä, että mikä olisi järkevää. Ja koitetaan siinä asiassa myöskin olla vuorovaikutuksissa, että miettikää tekin sitä asiaa ja pohtikaa, niin kuin, mitkä ne on ne riskit ja mahdollisuudet missäkin, miltäkin kannalta. Että tämä on tavallaan nyt semmoista aika luovaa työtä tässä kohtaa. Ja mihinkäs mennessä ministeri Rehula ne lausunnot pitää antaa siitä valinnanvapaudesta? Osaatteko sanoa? No kerro sitten. Niin, mutta kuitenkin on varmaan muutama viikko aikaa miettiä tätä asiaa. Ja sitten, mikä niin kuin liittyy siihen tähän isoon kokonaisuuteen, niin valtioneuvoston kanslia on käynnistämässä niin kuin tavallaan ihan oikeasti tämmöistä visiotyötä, mihin kootaan nämä eri kärkihankkeet yhteen, ja se tukisi sitten hallituksen puolivälitarkastelua, että minkälaista lasten hyvinvointia tämä kokonaisuus tuottaa. Ja se mietitään sen uuden kunnan ja maakunnan kontekstiin. Eli juuri niin kuin sä Lea toivoit, että ei me ajatella vaan, että me nyt toimitaan tällä systeemillä, vaan me lähdetään ennakoimaan, että 2019, kun näiden pitäisi pelittää, niin miten ne silloin toimii. Et se on just se työ, mitä on niin kuin tarkoitus lähteä tekemään. Ja mut vastasiko tää Lea siihen, mitä toivoit? Joo. Paljon tekevät tämän asian yhden työtä, niin olisi motivoivaa kuulla näistä asioista ennen. Ja että se voisi olla sen seuraavan konferenssin. Kyllä. Keskeinen osa. Juuri näin. Joo. Juuri näin. Ja näin olemme ajatelleetkin, että se olisi, että ihan vastasi sinun toivomusta. Hyvä. Mutta no sehän riippuu ihan ministeriaikataulusta, että voidaanko ottaa. Joo. Joo, hei Andras Blanco, se kerros tuolta Keski-Pohjanmaalta. Pyysin puheenvuoroa siinä vaiheessa ennen kuin ehdit kokonaan kertoa, mutta olen täysin samaa mieltä siitä, että LAPE-muutoksen sen aikaan juuri nyt, ennen kuin näitä hallinnon rakenteita tehdään loppuun asti. Ja kyllähän se selvää on nyt, kun tämä on vasta lakiluonnos valinnanvapauden osalta, että niillä kommenteilla, mitä nyt sitten meiltä LAPE-toimijoilta ja mitä meiltä maakunnilta tulee ja mitä valtakunnallista LAPEilta tulee, niin silloin varmasti toivoisin ainakin, että on vaikutusta sitten tähän mitenkä se muotoutuu sille valinnanvapaus sitten jatkossa. Et kyllähän se kaikille meille toimijoille selvää, että tässä on selkeä ristiriita LAPE-ohjelman ja sen tämänhetkisen lakiluonnoksen osalta. Miten tämä ratkaistaan, niin me toivomme, että poliittisilla päättäjillä on viisautta korjata tilannetta siihen suuntaan, että oikeasti nämä palvelut saadaan toimimaan ja että me saadaan osallistettua niitä ihmisiä. Mutta ei minulla tämän enempää ole tähän lisää. Joo, mutta juuri näin, että kun monesti kysytään, että no mitkä on ne soteen lapsivaikutukset, niin tavallaan tässä LAPEssa niitä tehdään.
Ja tavallaan se, että miten hyvin me pystytään vuorovaikuttaa ja olemaan vuoropuhelussa ministereiden ja päättäjien kanssa, niin se vaikuttaa tähän asiaan. Että tavallaan tämä on niinku ihan oikeasti niiden lapsivaikutusten ennakointia sanan varsinaisessa merkityksessä. Ja miten hyvin te siellä omassa maakunnassa pääsette vuoropuheluun niiden oman maakunnan sote-linjaajien kanssa, niin se myös vaikuttaa tähän. Kiitoksia. Tämä oli hyvä keskustelu. Ja annetaanko sitten... Nyt on sun vuoro.